Vitsi, kato, moro, säkin olet lenkillä. Moro. Voi aloittaa uudesta. Podcastia. Eikö, mikä auta se on? Antti. Siis... mikä se on? En mä tiedä. Ei, kato, moro. Moro. Mitä se kuuntelee? Antti, auta. Mikä se on? Se on podcast, niitä on moni erilaisia, mutta ihana kuunnella tälleen, kun kävelee, niin samalla. Ei vitsi, pitää hommata kuulokkeet ja kuunnella itsekin. Joo, ihan mahtava homma. Yes. Mut jatketaan. Thank you.